jos me käytetään, tai itse asiassa kun me käytetään tuhansia ja itse asiassa miljoonia euroja kaiken näköisiin kehittämistoimenpiteisiin, mitä me tehdään, niin ollaanko me enemmän kiinnostuneita meidän projektien tuloksista vai siitä vaikuttavuudesta, mitä sillä kehittämisellä saadaan aikaan? No me mietitään itse siitä näkökulmasta, että ne projektin tuloksethan on niin kuin selkeämmät. Ne on helpompi mitata, sitä omaa työskentelyä on helpompi mitata. Mäkin tykkään mitata omassa arjessani sitä, että kuinka monta tuntia päivässä mä oon töissä ja kuinka monta projektisuunnitelmaa mä saan aikaiseksi päivän aikana ja tämmöisiä niin kuin yksinkertaisia mittareita. Mulle tulee hyvä mieli, työnantaja on tyytyväinen, tuloksia tulee. Mutta syntyykö vaikuttavuutta? No se ei ainakaan automaattisesti johda siihen, että syntyisi vaikuttavuutta. Ja miksi mä halusin lähteä tutkimaan tätä asiaa tarkemmin, on se, että tämä vaikuttavuussana alkoi pomppiin, tai se on pomppinut tässä niin kuin viimeisen 2 vuoden aikana vähän joka paikassa. Mä oon tehty kymmenissä hankkeissa töitä ja ollaan aika semmoisella niin kuin näköalapaikalla katsomassa, että mitä se hankkeilla kehittäminen ja kehittämistyö alueellisesti ylipäätään on. Ja se vaikuttavuus nousi siellä niin monesti esiin, että mä ajattelin, että perhana, mä haluan tietää enemmän tästä asiasta. Mä haluan tietää, että mitä ne TKI-asiantuntijat, mitä me yhteisönä oikeasti ajatellaan siitä, että mitä se vaikuttavuus on, mitä me sillä tarkoitetaan ja miten sitä esimerkiksi mitataan tässä meidän ympäristössä. Ja mä halusin tehdä tämän myös sen takia, että mä haluan olla tekemässä semmoisia kehittämistekoja, jotka oikeasti muuttaa maailmaa paremmaksi paikaksi meille kaikille olla ja elää. No mä pistin pystyyn LinkedIn-postauksen ja kysyin, että hei, kuka haluaisi, että mä tuhlaan 60 minuuttia heidän elämästään ja haastattelen heidät näillä kysymyksillä, joita mulla on. Ja yllätys, 13 rohkeaa ihmistä nosti kätensä pystyyn ja sanoi, että minä haluaisin keskustella tästä asiasta. Ja se oli itse asiassa tosi miellyttävä huomata, että tosi moni ihminen oli kiinnostunut keskustelemaan tästä asiasta. Sain heti jo vahvistusta siihen, että en ole aivan harharetkillä tätä asiaa kysyessäni. Ja niin, nämä 13 ihmistä eri organisaatioista, isoista TKI-organisaatioista, pienemmistä organisaatioista, isoista hankkeista, pienistä hankkeista, isoista yrityksistä, pienistä yrityksistä, oli aika laidasta laitaan porukkaa, joiden kanssa pääsin keskustelemaan pohjoisesta, etelästä. Aika hyvällä hajonnalla niitä tuli. Ja oli ilo keskustella itseni viisaampien ihmisten kanssa. Jälkikäteen mä törmäsin Sitran määritelmään siitä, että mitä vaikuttavuus on. Ja tässä kohtaa täytyy korostaa, että vaikuttavuus ei ole ihan semmoinen yksiselitteinen käsite. Sillä tarkoitetaan eri yhteyksissä erilaisia asioita, ja minä puhun tässä yhteydessä nyt erityisesti yhteiskunnallisesta vaikuttavuudesta. Se on ihan oma juttunsa tämä yhteiskunnallinen vaikuttavuus. Ja sen Sitra on määritellyt niin, että se on yhteiskunnassa tavoiteltu laaja muutos pitkällä aikajänteellä. Laaja muutos pitkällä aikajänteellä. Ja se mikä oli jännää, näissä haastatteluissa nousi ihan samat asiat esiin, eli jokainen puhuu muutoksesta ja jokainen puhuu pitkästä aikajänteestä. Ja siitä, että meillä on ongelmia näiden molempien kanssa. Että miten me mitataan sitä, minkälaista muutosta me saadaan aikaan, ja miten me varmistetaan, että se kehittäminen tapahtuu pitkällä aikajänteellä. Siinä on jatkuvuutta, siinä on strategisuutta. Ja niinpä mä olen tähän jakanut nämä nyt näiden 2 otsakkeen alle. Mä puhun muutoksesta, muutoksen merkityksellisyydestä ja muutoksen volyymista, jotka liittyy kaikki toisiinsa. Ja sitten puhutaan strategisuudesta, pitkäjänteisyydestä, jatkuvuudesta sekä systeemisyydestä ja mittaamisesta. No näihin mennään kohta tarkemmin tuossa, mutta strategisuus ja pitkäjänteisyys tarkoittaa tietenkin sitä, että meillä on yhteiset päämäärät, joihin me ollaan menossa, ja me tehdään sitä pidemmällä aikaikkunalla kuin 1-2 aikaikkunalla, koska meidän haasteet on myöskin sellaisia. Systeemisyys tarkoittaa sitä, että me tehdään tätä yhdessä ekosysteeminä, me taklataan niitä haasteita sillä tavalla, ja mittaaminen tietysti sitä, että me oikeasti ollaan kiinnostuneita siitä, minkälaista muutosta me saadaan aikaan, ja kyetään mittaamaan sitä erilaisilla tavoilla. Ja kuten lupasin, tämä on 5 tapaa kohentaa kehittämisen vaikuttavuutta. Ja ne on nyt nämä 5 tapaa tässä. Tapa 1, strategisuus, pitkäjänteisyys, jatkuvuus. Tapa 2, systeemisyys. Tapa 3, muutos. Tapa 4, merkitys ja volyymi. Ja tapa 5, mittaaminen. On ihana keskustella ihmisten kanssa, jotka tietää siitä tosielämästä asioita. Mä keskityn ehkä
tässä puheenvuorossa, joka on tämmöinen 15 minuutin tiiseri tähän kokonaisuuteen. Jos haluaa perehtyä tarkemmin, niin tuolta arctic-factory.com kautta hankemestarit sivulta pääsee lataamaan ilmaiseksi semmoisen noin 20 liuskan yhteenvedon näistä haastatteluista. Mutta käydään nopeasti nyt läpi vartissa tässä, että mistä on kyse. Strategisuus. Mä törmäsin useamman tutkijan tai asiantuntijan artikkeliin siitä, että mitä strategisuus on ja mitä itse asiassa niin kuin meidän yhteiskunnalliset ongelmat on. Ja siellä todettiin, että yhteiskunnalliset ongelmat ei ole niin kuin kone, jonka voi sillä niin kuin korjata ja fiksata, että niks, naks, naks, ja that's it, se on valmis siinä. Ei muuta kuin seuraavaa konetta korjaamaan. Vaan yhteiskunnalliset ongelmat on tätä. Tiedättekö, mikä tämä on? Kattokaa. Ameba. Siellä aivan oikeita vastauksia tuli heti. Wikipedia sanoi, että ameba on yksisoluiden aitotumallinen eliö sekä suomalainen rap-artisti. Ja olennaista tässä nyt siis on se, että sen sijaan, että se yhteiskunnallinen ongelma olisi kone, niin se on tämmöinen viheliäinen ongelma, viheliäinen orgaaninen otus, joka elää ja muuttuu ajassa ja muuttaa muotoaan. Eli se on viheliäinen ameba. Eikä mikä tahansa viheliäinen ameba, vaan olen antanut sille nimen Mauri. Se on viheliäinen ameba nimeltä Mauri, jota me lähdetään tässä nyt tutkimaan. Ja tämmöistä otusta me ollaan siis taklaamassa. Me ei olla koneenkorjaajia, kun me kehitetään yhteiskunnallisiin ongelmiin ratkaisuja, vaan me ollaan jonkinnäköisiä ameban palastelijoita ja tuhoajia. Mutta tämän strategisuuden ja pitkäjänteisyyden näkökulmasta on tietenkin hyvä huomata, että Maurikin on joskus ollut pieni. Mauri oli pieni 0-vuotias ja hän oli vasta nimenantojuhlansa juhlinut siinä. Mutta hän kuitenkin oli jo löytänyt paikkansa maailmassa ja hän oli työllisyyden haasteet. Tämmöiset työllisyyden haasteet oli hänen juttunsa. Hän tiesi se jo 0-vuotiaana tuolla. Niin. Mutta Maurihan lähti tietenkin kasvamaan siitä ja sitten hän täytti aikanaan 18 vuotta. Tuli täysikäiseksi. Mauri järjesti juhlat ja kutsui hyvän ystävänsä asuntopula Pohjois-Lapissa. Se oli hänen paras ystävänsä, hän kutsui hänet kaveriksi myöskin ja sitten he niin kuin mutatoitui yhteen. Myöskin siinä vuosien varrella heistä tuli niin hyvät ystävät, että lopulta kun Mauri oli 50-vuotias, hän oli kasvattanut itselleen jo komeat viikset ja valtavat muskelit, joista toinen oli väestöikääntyminen ja toinen oli sitten maahanmuuton haasteet. Ne oli hänen kanssaan mukana siellä jo sitten tekemässä. No mikä tämä koko homman pointti on? On se, että nämä meidän ongelmat tapahtuu pitkällä aikajänteellä. Ne muuttuu, multiploituu, muuttaa muotoaan, kokee erilaisia vaiheita siellä. Ja siksi me ei myöskään voida olla ratkaisemassa niitä lyhytaikaisesti. Se, mikä nousi haastattelussa esiin, oli se, että meillä on muodostumassa semmoinen tilanne, tai ehkä jo muodostunut, moni varmaan tunnistaa tämän, että meidän perusorganisaatioilla ei ole resurssia ja rahaa tehdä sitä kehittämistyötä itse omana perustoimintanaan, vaan me, käytän rumaa sanaa, ulkoistamme sen hankkeille. Koska hankkeille me saadaan rahoitusta ja hankkeille me pystytään ikään kuin paikkaamaan sitä vajetta, mikä meillä sillä meidän perustoiminnassa on. Ja tämähän on ihan ok sinänsä, että jostainhan meidän täytyy se kehittäminen tehdä. Että jotenkinhan näitä ameboja täytyy olla tuhoamassa. Mutta se ongelma, mikä nousi esiin keskusteluissa, on se, että meille on muodostumassa myös semmoinen tilanne, että nämä hankkeet elää täysin omaa elämäänsä, irti sieltä perustoiminnasta ja pahimmassa tapauksessa irti siitä niin kuin pitkästä aikajänteestä. Ei synny sitä jatkuvuutta. Meillä on 2 vuotta hanke, ihminen on siellä töissä, se palkataan ulkopuolelta, rahoitus on saatu ulkopuolelta, ne on määräaikaisella työsuhteella siellä, hanke päättyy, tyyppi lähtee veksi, 80% tiedosta, taidosta, osaamisesta ja opista, Maurin tuntemuksesta katoaa hänen mukanaan. No okei, tulee jatkohanke tietenkin, vuosi välissä, puoli vuotta välissä, tulee uusi ihminen töihin, hän lukee paperista, raportista, siellä on ehkä se 20% tiedosta olemassa siellä raportissa ja hän ymmärtää siitä 10%. Käytännössä lähtee nollasta tutustumaan Mauriin ja Mauri on kasvanut tässä vaiheessa jo 2-vuotiaaksi vähintään. Ja tämähän ei ole kauhean vaikuttavaa. Se, että me aloitetaan pyörän pyörittäminen uudestaan ja uudestaan alusta asti. No ei tämä ehkä yllätä ketään,
mutta selkeästi tämä on asia, jonka hyvin moni meistä tunnistaa. Ja sen takia meidän pitäisi pystyä tekemään tätä strategisesti, pitkäjänteisesti ja niin, että sitä jatkuvuutta on. Että ne joko ketjuuntuu ne hankkeet paljon selkeämmin, tai siellä perusorganisaatiossa on se omistajuus siitä, kohderyhmässä on omistajuus, jossain on se selkeä omistajuus sille jatkuvuudelle ja strategisuudelle, että me mennään sitä päämäärää kohti. No, tähän liittyy myös tämä tapa 2, systeemisyys. Systeemisyydellä tarkoitetaan siis sitä, että meillä on ekosysteemi, joka on ratkaisemassa sitä hanketta, ja kaikki liittyy kaikkeen. Yksi haastateltava nosti tämmöisen esimerkin esiin, että hän oli aloittanut projektipäällikkönä hankkeessa, ja hän tiesi, että tätä samaa teemaa, jota hän käsittelee siinä hankkeessa, samaa yhteiskunnallista ongelmaa, on ratkaistu tai ollaan ratkaisemassa 50 muussa hankkeessa. Hän kysyi esihenkilöltään, että voiko saada raportit näistä 50 hankkeesta, että mitä siellä on opittu, mitä siellä on ymmärretty, mitä Maurille kuuluu. Esihenkilö ei voi antaa tämmöistä tietoa hänelle. Ei ole kasattuna sitä tietoa olemassa. Tämä ihminen lähtee itse yksitellen perehtymään näihin 50 hankkeeseen, että mitä ne on saanut aikaan, kaivamaan niiden raportteja jostain, minä tiedän mistä Eura-järjestelmästä hän niitä sitten kaivaa siellä. Ja kuten huomaamme, tämä ei jälleenkään ole kovin vaikuttavaa eikä tehokasta. Tämä ei edistä sitä meidän muutosta ja pitkäjänteisyyttä kovin hyvin. Totta kai siis on tärkeää, että meillä on se yksikin hanke siellä, joka ratkaisee, ja meillä on se toinenkin hanke siellä, joka ratkaisee tätä ongelmaa. Ja totta kai ne tekee yhteistyötä siellä keskenään. Mutta jos mietitään, että mikä se tilanne voisi olla, jos meillä olisikin 50 hanketta, jolla on selkeästi sama strateginen päämäärä, he tietää toisensa, he voivat tehdä semmoista koordinoitua yhteistyötä, jopa suunnitteluvaiheessa voidaan miettiä, että mitä tälle asialle on jo tehty. Niin Mauri saisi turpiinsa aika äkkiä. Ei välttämättä taklautuisi heti kokonaan siltikään, mutta sanotaan näin, että väittäisin varsin paljon vaikuttavammaksi ja tehokkaammaksi tavaksi tehdä tätä asiaa. Tapa 3. Muutos. Tämä on nyt ehkä vähän enemmän tämmöinen filosofisempi kysymys sitten, että mitä me oikeasti mitataan, mitä me oikeasti ollaan tekemässä, kun me tehdään kehittämistyötä. Ollaanko me esimerkiksi rakentamassa toimintamallia? Ja tämä liittyy nyt siihen, että mitataanko me niitä tuloksia, yksi haasteltava kiteytti sen, että mitataanko me meidän omaa työtä, että kuinka hyvin me onnistutaan meidän omassa työssä, vai mitataanko me sitä, että kuinka hyvin me generoidaan muutosta ihmisissä, ja minkälaista muutosta me saadaan aikaan ihmisissä. Ja minä sanoisin, että älä rakenna toimintamallia, tai rakenna toki, mutta mieti se siitä näkökulmasta, että miten se toimintamalli generoi muutosta ihmisissä. Koska nämä yhteiskunnalliset ongelmat on sellaisia, että meidän täytyy saada ihmiset muuttumaan. Se toimintamalli on olemassa sitä varten, että joku muuttuu, eikä ainoastaan 2 vuoden aikaikkunalla, että meillä on 2 vuoden hanke, jossa ihmiset muuttuu ihan hirveästi, ja sitten kun hanke päättyy ja muutos loppuu siihen myöskin, ja ihmiset, jotka on muuttuneet, lähtee pois. Vaan se muutoksen täytyy olla myös merkityksellistä. Sitä päästäänkin tapaan 4. Tutkija Saila Tykkyläinen on luonut tämmöisen kertotauluesimerkin siitä, että mitä vaikuttavuus on. Ja hän määrittelee, että vaikuttavuus on muutos kertaa merkitys kertaa volyymi. Vaikuttavuuden aikaansaamiseksi tarvitaan muutoksia, jotka ovat merkityksellisiä ja jotka tapahtuvat riittävän suuressa mittakaavassa. Eli me tarvitaan sitä muutosta, meidän pitää ajaa sitä, generoida sitä muutosta ihmisissä, mutta sen pitää olla myös merkityksellistä. Olen itse käyttänyt tästä merkityksellisyydestä synonyymiä pitovoima. No ei se ole suoraan synonyymi, mutta sitä se mun mielestä tarkoittaa se, että me generoidaan semmoista muutosta, jolla on oikeasti vaikutusta siihen ratkaistavaan ongelmaan, mutta joka myöskin pitää ne ihmiset siinä muutoksessa kiinni. Jos ei se ole merkityksellistä muutosta, niin ei ne ihmiset vaikutu, eikä ne ihmiset ala viedä sitä asiaa eteenpäin. Ja sitten on tämä volyymi. Ja tässä kertotaulussa on hyvä huomata se, että jos mikä tahansa näistä muuttujista on 0, niin tämän yhteenlaskettu summa on myöskin 0. Eli vaikuttavuus on 0, jos volyymi esimerkiksi on 0. Jos kukaan ihminen ei muutu, niin vaikuttavuus on 0. Jos 1 ihminen muuttuu, niin saadaan yksinkertainen vaikuttavuus. Jos 100 ihmistä muuttuu, ja se on merkityksellinen muutos, niin vaikuttavuus on 100-kertainen. No,
eihän tämä toki ole semmoinen yhteenlasku, jonka voi aina laskea ihan tuosta noin vaan. Esimerkiksi se, että 100 ihmistä osallistuu työpajaan, se ei tarkoita vielä sitä, että 100 ihmistä on muuttunut välttämättä. Ja tässä on se ero, että mitataanko me sitä niin kuin ihmistä tapahtuvaa muutosta, vai mitataanko me sitä, että kuinka monta osallistuu työpajaan. Tulokset versus vaikuttavuus. Ja mistä päästäänkin tapaan 5, mittaaminen. Ja tässä vaiheessa moni varmaan toivoisi, että nyt Jussi, kerro minulle ne 3 mittaria, joilla sä pystyt vaikuttavuuden mittaamaan, ja sitten me voidaan mennä tonne ja menestyä. Mutta valitettavasti ihan semmoista mittaristoa ei voi antaa, koska se on riippuvaista siitä, että missä kontekstissa me kehitetään, kuka sitä mittaamista tekee. Johdon täytyy mitata vähän eri asioita kuin mitä vaikka projektipäällikkö siellä ihan arjessa ja käytännössä mittaa. Mutta sen lohdun minä voin antaa, että näitä asioita pystyy mittaamaan, kunhan me keskitytään siihen vaikuttavuuteen, eikä niihin pelkkiin tuloksiin, mihin esimerkiksi meidän rahoitusinstrumentit saattaa jossain määrin meitä ohjata. Tämäkin nousi haastattelussa esiin, että rahoituksen näkökulmasta annetut mittarit ei välttämättä johda aina siihen, että se kehittäminen olisi vaikuttavaa. Me olemme hirveän kiintyneitä niihin meidän tuloksiin, joita saadaan aikaan. Mutta mittaamisesta, niin nämä asiat, mitä me tänään käytiin tässä läpi, niin niitä voi lähteä mittaamaan. Ja niissä on ihmisiä, jotka voi auttaa siinä mittaamisessa. Mittaa kehittämisen strategisuutta, pitkäjänteisyyttä ja jatkuvuutta. Mittaa sitä systeemisyyttä, kuinka hyvin se toimii. Nämä on ehkä myöskin semmoisia niin kuin johtamistason mittaamisen kysymyksiä. No mittaa siellä projektissakin, että mitä muutosta sä saat aikaan ihmisissä, mikä se sun tavoitetila oli sille muutokselle, aseta ylipäätään semmoinen tavoitetila sille muutokselle ja mittaa, että kuinka hyvin siihen päästään. Mittaa myös sitä merkityksellisyyttä ja volyymiä, että sä tiedät, että oliko se oikeasti vaikuttavaa muutosta, mitä saatiin aikaan, tapahtuiko se riittävän monessa ihmisessä. Ja tietenkin opi ja iteroi. Ota opiksi siitä, mitä mittaustulokset sulle näytti, ja lähde uudelle kierrokselle niiden oppien kanssa. Se oli nopea kertaus siitä, mitkä on 5 tapaa kohentaa kehittämisen vaikuttavuutta. Käykää lukemassa julkaisu ilmaiseksi arctic-factory.com/hankemestarit ja mukana myös Mauri Ameva. Kiitoksia paljon.